Jäi. No, mä kysyn paljon jälkeen. Sitä huusi, mä en kerran enää tänne taas kertaisesti taakse. Me täällä arvioitiin, että joo, ei tarvitse. Missä maksukunta? Niin varmaan. Kun ei se ole semmonen. Sen pitäisi olla kaikki. Niin, joo. Mutta siis se, että se arvioitumista eikä nousi. Ja mietin. Mä mietin, että piti vielä niin jatkaa rotaa. Mä tiedän, mitä asteen koiralle tarvin palvelussa. Että mä lopetan kisaamisen nyt. Mä lopetan. Ei se ole pahaa. Mitä nyt se ei ole.